Moikka! Mun nimi on Sanna ja on intohimoinen tuoksuharrastaja. Oot todella tervetullut mukaan mun Tuoksunootit-kanavalle. Arabialaiset tuoksut, mitä ne on? 1 viikko, 3 tuoksua, mikä toimii, mikä ei. Tuu mukaan! Tälle viikolle valitsin taas 3 mahdollisimman erityyppistä tuoksua. Täällä on ainakin tosi kuuma päivä. Nyt suosittelen, että haet jonkun hyvän juoman, otat hyvän asennon, niin ruvetaan puhumaan tuoksuista. Kaikkein ensimmäinen tuoksu on Arabiat Prestigein Fahad Regal tai Regal, miten se nyt sitten lausutaakaan, ja se on tällainen pullo. Siinä on joku tommonen kissaeläin tuossa korkissa. Mun makuun tää on hieman jotenkin raskas ja kömpelö tää koko laitos. Plus tason korkki on hyvin hankala, että auki sen nyt jollain tavalla saa, mutta kiinni se onkin sitten taas vähän vaikeampi saada. Plus sitten, että tää on kuin auton pissapoika, tiedättekö, tää suihku. Tää ei ole hyvä, ei alkuukaan. Mutta ei anneta sen häiritä. Tässä on latvatuoksuna syklaami, sydäntuoksuna labdanum, joka on semmoinen pihkamainen kasvihartsi. Pohjatuoksuna tässä on vaniljaseetri ja myski. Ja tää on semmoinen tumma vanilja. Tää ei ole mikään leivontavanilja eikä mikään semmoinen pehmonen vanilja, vaan tää on semmoinen hyvin mausteinen ja maskuliininen vanilja. Siltä huolimatta hyvin uniseksi. Mutta toisaalta mikäpä mun mielestä ei olisi. Et ehkä nyt jo tässä kohtaa olette vähän päässyt kärryille mun tuoksumaun suhteen, että pidän hyvin siis maskuliinisista tuoksuista myös, enkä halua, että kukaan missään nimessä rajoittaa sen mukaan, että onko tuoksu varsinaisesti tarkoitettu naiselle vai miehille, vaan toivoisin, että kaikki käyttäisi ihan just sitä, mitä haluaisi. Ja jotenkin ajattelen, että riittävän kauan kun harrastaa jotain asiaa, niin siinä ihan väistämättä käy niin, että se oma mukavuusalue ja se repertuaari kasvaa. Maku myöskin muokkautuu niin, että sit se kohta ei enää olekaan sieltä konservatiivisimmasta ja sieltä kukkaisimmasta ja kevyimmästä päästä. Tässä voisin kertoa esimerkkinä, että tykkään tosi paljon Armandin Stronger With You-sarjarilta. Etenkin siellä on se tupakka-editio on mun mielestä todella onnistunut. Sain siitä kerran testerin Sokokselta ja laitoin sitä juhliin. Ja saatoin laittaa jonkun verrankin sitä niin, että se erottui se tuoksu ja monet kommentoivat mulle, että oi miten ihana, että onpa sulla hyvä tuoksu ja tosi jännä. Ja he oli tosi yllättyneitä, kun sanoin, että tämä on Stronger With You. Ja se ei kukaan ei kommentoinut, että se olisi tuoksunut maskuliiniselta. Se on itse asiassa se kokonaisuus, joka ratkaisee, että ei niin yksinkertaisesti, että naisella joku tuoksu feminiiniseltä ja miehellä taas joku tuoksuu maskuliiniselta, vaan ehkä pikemminkin niin, että kun puhutaan aisteista, niin se, mitä me nähdään ja se, mitä me haistetaan, niin se muodostaa jonkun kokonaisuuden. Ja sitten se kokonaisuus voi olla joko maskuliininen tai feminiininen tai ihan mitä tahansa ja kaikkia siltä väliltä. Tämä tuoksu muistuttaa Byreedon Vanille Antique-tuoksua. Ja se oli, tiettekö, mulle semmoinen rakkautta ensinuuhkaisulla se tuoksu. Sain siitä, tuoksu on hyvin hintava, erittäin hintava. Nyt en muista kuinka hintava, mutta tosi hintava. Sain yhden toisen ostoksen yhteydessä, sain siitä pienen testerin mukaan, siis vaalin sitä tuoksua. Se kulki mulla mukana ja säästeliäästi aina silloin laiton pikkutipan sitä. Ja tiedättekö, niin voimakasta se on, että siitä pikkuputelista yksi pikkusuihkaisu sai yhden mun kollegoistani huomauttamaan, että sulla on, tiedätkö Sanna, tänään joku tosi voimakas tuoksu päällä. Että se on vahva. Se on myös sellainen suloisen pehmeä ja pyöreä, ihana, makea, täydellinen, täyteläinen tuoksu. Vaikka nämä muistuttaakin toisiaan, niin Fahad Regal ei yllä siihen ihanaa pyöreyteen, minkä se Vanille Antique jättää ja minkä vaikutuksen se tekee. Mun iholla käy niin, että se jostain syystä muuttuu vähän happamaksi. Ja en tiedä en ole saanut kiinni, että mistä se johtuu, mutta siellä on joku semmoinen, mikä tekee siitä sellaisen vähän niin kuin pikkasen happaman ja hyvin semmoisen niin kuin vähän tylyn ja yksulotteisen verrattuna sitten taas siihen alkuperäiseen tuoksuun. Fahad Regalista puuttuu se sen alkuperäisen semmoinen pyöreys, makeus ja täyteläisyys.
Tämä pullo on ollut mulla jonkun aikaa, mutta toki voi olla, että tämä vaatii vaan poikkeuksellisen pitkän kypsymisajan. Vaniljatuoksut on perinteisesti sellaisia. Oot ehkä huomannut, kun ostat jonkun tuoksun, niin se neste saattaa olla ihan vaaleaa. Sitten annat sen tekeytyä, annat rauhassa olla vuoden, 2. Ja kun katot sitä nestettä, niin se on muuttunut aivan semmoisen tumman siirappimaisen väriseksi suorastaan. Ja se on se kohta, milloin vaniljatuoksu on aina parhaimmillaan. Näitä kahta tuoksua verratessa niin täytyy ilman muuta ottaa myöskin huomioon se, että Byredo on hyvin hintava tuoksu ja Fahad Regal on semmoinen noin 50 euron tuoksu. Tämäkään ei ole sieltä ihan edullisimmasta päästä, mutta ei toki myöskään mitään verrattuna siihen alkuperäiseen. Tämä sopii hyvin iltaan, juhlaan, muodolliseen tilaisuuteen, naiselle tai miehelle. Uskon, että tämä tuoksu koetaan ylipäätään miellyttävänä, kun vaan muistaa, ettei suihkuta liikaa. Eli en ajattele, että tuo tuoksu olisi mitenkään poikkeuksellisen haastava. Ei korkeisiin lämpötiloihin, ei tilanteisiin, missä uskot tai tiedät, että tulet hikoilemaan. Mut yllätti se, miten tämä tuoksu muuttui happamaksi mun iholla, koska se alku on makea ja pyöreä, se niin kuin lähtee kivasti, mutta sitten sille tapahtuu jotakin, etenkin siellä loppuvaiheessa. Tuoksu tietyllä tavalla se niin kuin kuivahtaa ja lässähtää. Kerrostaminen osoittautui tämän tuoksun pelastukseksi. Erittäin hyvin toimi Rogue Perfumesin 28 Flavors-niminen tuoksu, mikä on inspiraatio Kajalin Vanilla 28. Se oli aika kiva, toi makeutta, pehmensi, toi pyöreät. Sitten muistin, mitä olin puhunut edellisellä viikolla Jara Elixiiristä, että se voi joskus pehmentää tuoksuja ja kokeilin sitä ja siis jestas. Tosi hyvä, aivan mielettömän ihana, siis niin kuin aivan superherkullinen tuoksu. Nuuskin itseäni ja mietin, että mikä tämä on, mistä tämä mua muistuttaa, mikä tämä juttu on. Ja kysyin puolisolta, että mitä hän ajattelee, mikä hänelle tulee tästä mieleen. Hän sanoi heti, että karnevalkeksi. Ja siis tajusin sen, että se todellakin oli joku keksi ja ehkä just nimenomaan karnevalkeksi. Se on se tunne, kun otat sen laatikon, avaat sen muovipussin ja haistat sitä. Siis kuinka ihanaa. Kukapa ei haluaisi tuoksua nyt karnevaalikekseiltä. Loppuviikon nimittäin käytin sitä komboa ja olin ihan tosi tyytyväinen. Yksistään tuskin tuun käyttämään tätä tuoksua kovinkaan paljon. Kerrostettuna kyllä. Ellei sitten maseroitumisen myötä tulisi jotain aivan sellaista poikkeuksellista pyöristymistä ja parantumista tälle tuoksulle. Mulla on kokoelmissa useita tummia vaniljatuoksuja, mistä rehellisyyden nimissä pidän paljon enemmän. Esimerkiksi Paris Cornerin Rifakat on yksi niistä. Montalen Dark Vanilla on aivan ihana. Mercedes-Benzin Club Black tykkään tosi paljon. Ja miksei myös Lattafan Amer Al Oud Intense Oud, jossa on kyllä sit se tietyn tyyppinen savun tuoksu siihen kaupan päälle. Suosittelen lämpimästi kokeilemaan, miten tämä tuoksu käyttäytyy sun iholla. Voi olla, että oot niin onnekas, että sulle se ei vedä sinne happamaan, niin kuin mun kohdalla kävi. Ja toivotaan, että Arabiat Prestige tekee jotakin tälle ruiskuttimelle. Eli Arabiat Prestige ja Fahad Regal. Ja seuraava tuoksu on Armafin Club de Nuit Woman. Tämä on nyt ihan se perus. Tähän sarjaan kuuluu hurjan monta tuoksua. Tämä oli nyt ihan se Woman. En tiedä, oliko aikajärjestyksessä ensimmäinen vai mikä, mutta se on tässä. Pullo on tämmönen hyvin klassisen, kaunis, oikein kiva. Hyvä korkki, hyvä suihku. Tulee aika paljon kerralla. Tässä on latvassa appelsiini, greippi, bergamotti ja persikka. Sydäntuoksuna ruusu, jasmiini, litsi ja geranium. Ja pohjassa patsulimyski, vanilja ja vetiver. Tämä on luonteeltaan semmoinen raikas, sitruksinen, ruusunen, puumainen, raikkaan mausteinen, aromaattinen. Ja patsuli on erittäin selkeä tässä, etenkin tämän tuoksun edetessä. Raikas, mutta syvä. Mulle tulee mieleen tästä ihan ensimmäisenä lämmin aurinkoinen päivä, hiekkaranta, nainen, jolla on leveäliirinen aurinkohattu ja valkoiset liehuvat vaatteet, lukemassa kirjaa siellä rannalla. Tää on tosi klassinen, kaunis ja klassinen. Sanotaan, että tämä muistuttaa Chanelin Coco Mademoisellea,
Itse kuitenkin sanoisin, että aika etäisesti, että mitään sisaruksia nämä ei ole, että korkeintaan serkuksia, eikä ehkä sitäkään. Tää on niin paljon syvempi kuin sitten taas koko mammuoselle, että sanoisin, että tämä voisi olla koko mammuoselle vaikka täti. Tää on kypsempi, painavampi, syvempi ja jotenkin kulmikkaampi myös. Ehdottomasti arkituoksu. Tää ei provosoi, tää ei ärsytä eikä häiritse. Toisaalta tämä sopisi myös jonkun nimikkotuoksuksi, jolloin sitten tätä voisi käyttää ihan aina ja kaikkialla. Näen toimivan myös vähän juhlavammassa yhteydessä, jos tämän kanssa pukeutuu juhlavammin. Päällimmäisen mielikuva on kuitenkin arki, päivä, vaaleat sävyt, kevät ja kesä. Sopii myös lämpimämmälle säälle. Kestävyys iholla on siis poikkeuksellisen erinomainen. Ostin tämän noin vuosi sitten normaalisti 10 eurolla. Se oli silloin joku tarjous. Ne laatikot oli jotenkin, niissä oli hieman jotain valovauriota. Se oli todennäköisesti siitä syystä niin edullinen. En olisi hetkeäkään ajatellut, että tämä olisi mun juttu millään lailla. Ostin, koska oli niin halpa. Mun meni aikaa ennen kuin edes lähdin kokeilemaan tätä, mutta siis lopputulos todella yllätti. Etenkin tällä viikolla, kun olen käyttänyt tätä lähes päivittäin. Tän kun laittaa, se tuntuu kevyeltä, se tuntuu sitruksiselta, vähän makealta, mutta ei hurjan makealta. Ja sitten kun se kuivuu iholle, keho lähtee lämmittämään tätä tuoksua, niin sanotaan semmoinen 20 minuuttia, puoli tuntia suihkuttamisen jälkeen, niin sieltä alkaa puskemaan semmoinen patsulin pyöreys ja sitten yhtäkkiä sulla on semmoinen niin kuin aivan ihana aromaattinen, lämmin ja pehmeä tuoksukupla sun ympärillä. Monta kertaa päivän aikana mietin spontaanisti, että mikä tää on tää tuoksu, kunnes muistin, että ai niin, se oli tää. Tän tuoksun kehityskaari on aivan valtaisa. Tällä hetkellä on niin kerta kaikkiaan vakuuttunut tästä tuoksusta, että en ole kerrostanut tätä minkään kanssa. Varmaan monen kanssa voisi kerrostaa sitruksisten, vaniljaisten, jälleen kerran näiden luottotyyppien kanssa. En kerrostaisi kovin mausteisten, kovin raskaan ruususten tai valkokukkasten tuoksujen kanssa. Ja vastoin kaikkia oletuksia tykkään tästä aivan älyttömästi ja liki rakastan tätä tuoksua tällä hetkellä. Tää ei ole mun ykkösgenreä, eli en tiedä kuinka paljon tuun loppujen lopuksi tätä käyttämään tätä tuoksua kuitenkaan. Mutta aivan takuulla silloin tällöin. Tää on loistava tuoksu ja aivan lämmin suositus. Eli Armaf ja Club de Nuit Woman. Tämän viikon kolmas tuoksu on French Avenue'n Vulcan Feu. Feu kirjoitetaan. Oletan sen olevan feu, mutta varmaan viisaammat kertoo. Toimiva, tukeva pullo. Hyvä korkki. Hyvä suihku. Joo, kyllä. Oikein hyvä. Tässä on latvassa mango, sitruuna, inkivääri, rabarperi. Sydäntuoksuna rosepippuri, jasmiini, orvokki ja praliini. Ja pohjassa tonka, seetri, ambra ja sammal. Tämä on nyt luonteeltaan semmoinen trooppinen, hedelmäinen, makean sitruksinen, puumainen ja raikas, aromaattinen. Rapsakka, hedelmäinen, toisaalta makea, toisaalta kuiva. Tai sanotaan, että alku on makea, loppu kuiva. Sanotaan, että tämä muistuttaa Stefan Humbert Lucan God of Fire -tuoksua. Itse en ole kokeillut sitä koskaan, niin en pysty sanomaan siitä mitään. Tässä on myös aavistus Serjoffin erbapuraa. Vaikka on myös paljon eroavaisuutta siihen. Tämä on vähän niin kuin erbapura ilman sitä sille luonteenomaista aromakemiallista rapsakkuutta. Tämä sopii arkeen, juhlaan, aina ja kaikkialle, mutta ehdottomasti kesäaikaan. Ja ehdottomasti kyllä sopii kuumalle ilmalle. Tämä on supervahva, aivan supervahva varovaisuutta tämän suihkuttelussa. Tämä kestää aivan tolkuttoman kauan. Siis vaatteissa forever, iholla melkein forever, kunnes meet suihkuu. Eikä lähde välttämättä sielläkään. Se ei ole lainkaan hullumpaa tuoksulle, joka on semmoinen 30 plus postit. Itse pystyn käyttämään helposti, mutta kannattaa kokeilla omalle iholle, että mitä tykkäät.
Voi tuntua hieman maskuliiniselta, etenkin siellä loppuvaiheessa, kun se alun hedelmäisyys on haihtunut. Tämän pitkäkestoisuus yllätti tosi positiivisesti. Toisaalta tämä ehkä mun makuusta taas kesti vähän liiankin kauan, koska saatoin olla päivän päätteeksi, olin jo hieman kyllästynyt siihen. Mulle käy usein niin. Myönnän, että kilahdin joskus silloin aikanaan Erbapuraan niin täysillä, että tavallaan koen, että itse olen tämän polun jo kulkenut loppuun. Eikä se enää samalla tavalla houkuttele mua kuin aiemmin. Varmasti tuun käyttämään tätä tuoksua kuitenkin esimerkiksi jo tänä kesänä automatkoilla, retkillä, missä tarvitaan oikein ekstra raikkautta ja pitkäkestoisuutta tuoksulta. Mut kaiken kaikkiaan aivan upea tuoksu French Avenue ja Vulcan Feu. Lämmin kiitos, kun olit mukana. Toivottavasti nautit videosta. Hei, ensi kerralla pulloilla on yhteistä niiden väri. Ne on nimittäin kaikki valkoisia. Nähdään silloin. Heippa!